tuu mihinkään Karibialle. Mä en kiinnosta! Sä toivot, et mä oisin kuollut eikä äiti. Mä saisin kenet vaan, mutta kun mä en huoli ketään. Mulla on muistinmenetys. Mä en muista mitään. Mä en tiedä edes kuka mä oon. Oot sä joku missi? No kun missit sä aina noit vauvan soseita. Mä luulin, että sä tarkoitat, että mä oon sun mielestä kaunis. Jos sä tahdot niin, olen sulle joku aivan muu. Sä oot ihana. Eikö sä oot ihana? Jos sä tahdot niin, olen virhe, joita tapahtuu. Jos sä tahdot niin, otan sinun uskon tosi, jos sä tahdot niin. Toi on mun isä. Sä et tiedä, mistä kysyt. No sä oot rakastunut, eikä kundi tiedä, kuka sä oot. Joka päivä. Eikö se ei tule mistään mitään sitten? Tulee.